No, siinä on ruumi hukassa, peltiruumi mikä on, jossa on ruumittu kiinni. Ja sit vaan koittamaan. Koitse vaan, mitä tämä sanoo. Tähän toi tarkoittaa toi saatana Kodak. Onks se joku kaapeli vai onks tää niinku kaapeliboksi vai mikä tää niinku on? Ja jotain. Tätä niinku oikein meinaa. Onks tää kaapeliboksi? Oh! Toikin tuntuu toimiva. Kirjoitetaan siihenkin. No sitten. No sitten joo. No. Etelässä ja lännessä sää jatkuu edelleen. Lahjalti aurinkoisena ja tuntuu päivän. Ok. Olikin sen verran isompi, että ei mahtunut tuohon noin. Niin. Ei tässä oikein ole tilaa tuolla on missään. Kaikki on täynnä perkele laitteita ja missä on tämä epävirallinen johto. Laitetaan kiinni ja katsotaan mitä tapahtuu. Lähti käymään vähän kesti kyllä. Mä en ole itse asiassa tätä testannut vielä, että mahtaako tämä edes toimia. Tämä on raaka kuvaus. Jumalauta. Jotain on. Vaikuttaako tää siihen? Jaha. Vittu, tää pitäis saada pystyyn. Ei oo kaukas äänetä, mutta saa laittaa kanavia. Vähän kyllä spraki. Oh, tutkitaan tilannetta. Raakatesti päälle. Jees. Kannasta tuosta kanava. Pikkusen on semmonen sprakaava. Oh, dioodi palaa, niin vaihdetaan oikein oppina. Jees, on se dioodi takia. Tarkka se on tosta saakka niin helvetin epätarkka, tosta on joutunut antennia säätää ja viiksiä pitentää, niin saatana epätarkka vastaanot, niin nyt tuntuis olevan, mutta mä en tiedä, mitä tarkoittaako toi. Kodaks jotain kaapelia, mä en nää tiedä. En mä tiedä, sitä on. Mikä tossa on meininki? Pitääkö voisi näkyä vai eikö näy? Mä en tiedä. Vähän vie pätkiä, mutta menee. Menee ihan jees. Ei mitään, niin lähetykseen varttiaikaa pitää varmistaa. Tällä kertaa tuo kone taas kuntoon. Palailemme siinä.